on aivan pieni vielä. Se on porovasikka. Se on pikkuinen poro täällä säkissä. Jag har en ren kalv, en liten ren här i säcken. Uskotteko se? Tror ni? Tror ni? Bra! Han heter Rudolf. Sen nimi on Petteri. Se on kaksosa, niin kuin monella on kaksi etunimeä, niin tällä on sekä Rudolf että Petteri. Aha. Se varmaan arvaatte minkä takia. Han har två förnamn som många alltså har i ni också har väl två namn. Han heter både Rudolf och Petteri liksom. Ja, haluatteko te nähdä tämän poron? Vill ni se den? No nu hör det. Vill ni se honom? Åh, bra! Nu blev han hörni rädd och vågar inga komma fram. Jag glömde att säga att han är ömtålig för höga ljud. Mutta niin sanoi, että se on herkkä koville äänillä ja se ei uskallakaan tulla esille. Voi. Kom nu fram snälla. Kom nu fram. Miten me saadaan se nyt esiin? Hur får vi honom fram? Va? Tietääks kukaan, miten me saadaan se esiin? No sano vaan. Avataan se pussi nurinari. Juu, det kan ju hända vi bara låta honom falla från säcken, men det är inte som vi har inte heller. Voi, kun mä rupen helmota, missä se nyt on? Miksei se tule esiin? Mitä te sanotte? Vasen? Eikä ollut, se on siellä säkissä, ei se... Voi hei, miksei se tule esiin? Varför kommer han inte fram? Va? Ei näky missään. Ni ska inte skoja med jultomt, ei saa vetää joulupukkia nenästä ja Lennä lähtee vielä irti. Mutta jos me lauletaan Petteri punakono Rudolf med röda mulen, niin se varmaan tulee esiin. Nyt. Petteri punakono oli poro nimeltään. Rudolf med röda mulen. Jaha, nu kommer han fram. Titta! Hej! No sanotteko te sille hei? Hei! Hei. Uskotteko, että se osaa laulaakin? Tror ni att han kan sjunga också? Joo, han kan faktiskt sjunga. Hän osaa laulaa. Voitko sä laulaa nyt se pikku laulu, kun me on harjoiteltu sun kanssa? Petteri! Rudolf, voitko sä laulaa nyt se laulu? Se ei halua laula! Nu måste sjunga, vi har kommit ända till Jakobstad för att visa hur fint du kan sjunga. Nu måste du sjunga. Me ollaan tultu extra Pietarsaaren pitkästä matkasta. Nyt sun pitää kyllä laulaa. Oi. Mutta jos mä lupaan sulle jotain hyvää sitten, niin voit sä sitten ajatella. Om jag lovar dig någonting extra gott så kan du sjunga då. Han lovar! Okej, det är din tur. Här är mikrofonen. Veden raskar över isen, renen raskar över. Eihän se ole noise mene, se on reven raskan över isen. Eihän se ole väärä sana. Voi, anteeksi nyt. Toi Petteri on käsittänyt väärin nämä sanat, mutta laula jotain muuta. Jos sä laulat